Moi! Eli siis Sarpini täällä taas. Jonossa tähän on mun toinen video, no ihan sama. Mä en jaksa välittää enempää, mutta siis joo. No, tää on tämmönen ilmoitusasiaa video vähän niinkun. Että niinku. Ja siis niinkun mä kerron teille, että mä kesämmällä alan tekemään haasteita, koska muuten mä kuolen. Koska haasteet on niin kivoja. Mä en siis edelleenkään tee niitä ruokahaasteita, siis ihan kaikkia muita haasteita, paitsi ruokahaasteita tulee varmaan tehtyäkin, mutta joo, ei ruokahaasteita. Ja sitten tälleen, elipäs. Joo, mä oon siis sisätiloissa, kuten huomaatte, koska mun ei tänään tarvitse tehdä treeniä, ei tarvitse tehdä. Se pitäisi tehdä neljässä päivässä viikossa, se pitäisi olla aina reeni. Että kun on maanantai, niin siis kello on nyt, ei tietoa, ei ole kelloa lähettävillä, mutta siis joo, nyt on siis aamu, mä lähden kouluun ehkä puolen tunnin päästä, about jotain sinne päin, no, mutta kuitenkin näin. Joo, mutta saatatte varmaan huomatakin, että minä olen pahis. Mä kiinnyin tähän pipoon. En mä tiedä miksi, mutta jostain sitä kun mulla oli ruutupaita, niin sen kanssa meni ihan täydellisesti. Mun hiukset nyt täältä katsotaan. No, mutta ihan sama. Mä tuun sitten tekemään niitä haasteita. Mulla on jo pari tuolla ylhäällä, että mitä mä aion tehdä. Että te saatte sitten nähdä niitä. Mä sitten jossain ehkä viikon 2 päästä, kun mä oon saanut kerättyä kaikki nämä haasteet. Siis mä haluaisin ainakin 10 niistä haastetta. Niin tälleen niistä, kun mä oon kerännyt kaikki ne, niin sitten mä teen siitä videoa, että minkälaista se on. Ja mä veikkaan, että kyllä tästä 2 viikossa sää silleen ainakin kirkastuu, että tuli selkeä ihan hupparilla. Että kyllähän siellä vähän on silleen ja tälleen. Että kyllä siellä jossain vaiheessa selviääkin ihan hupparilla, mutta ei oikein viitti kuitenkaan lähteä, kun sitten jossain vaiheessa tuli ihan järjetön tuuli, joka sitten ihan hirvittävästi. Sitten kun mä olin lenkillä siinä viime videossa, niin oikeasti mun jalat oli jäätyä. Sitten mä alkaisin junaradan kautta. Onneksi ei tullut junia, koska muuten mä olisin joutunut hyppäämään järveen, että hyvin menee. No, adios.